Peacock. Ihan mahdollista. Joo, se mahdollista, mutta lähinnä kun mä näin... Nyt sitä esitellään yhdestä kuvakulmasta, mutta mä näin toisesta kuvakulmasta. Sanoit sille Queef Queenille vähän vauhtia. Tässä ihan vieressä äijä. Tänne läntää, joo. Missä? Joo. Oi. Headquartersin suunta. Hyvä. Joo. Sieltä varmaan jäi kamat, jos haluut. Se on tossa jossain toisen puolella. Joo, siinä niinku ovella. Tuolla, siellä oli mun claymore. Tuolla katolla. Vihreä katto. Ei. Mä veän tästä näin. Tässä mun yläpuolella on jo. Jop. Tää tulee! Se kaveri! Hyvä, tapa se! Mä voitetaan nyt, tapa se! Motherfuck! Mä luulin, että täällä on enemmänkin tiimejä. Joo. No. 3-1. Tärkeä, koska... Niin, siis mä sain tosta vikasta kato killi. Mut mä niin kuin sanottu, mä antan kato ratkaisut killi teistä. No, mutta miksi et sä saanut sitä, kun se jysähti siihen claymoreen? Eiku, niin, en tiiä muuten. Eiku siitä mä varmaan sain, en mä varmaan.